Siinä oli joku 15 000 katsoja samalla. Ai livenä? Joo, mutta se oli spessukeissä. Okei, katsotaan ohitetaanko missä tällä kertaa. Aika lähellä päästiin. Punaiseen kulmaan tulee Samuel Rintala. Ja siniseen kulmaan Joona Haakala. Pari luotioa just perään. Tulee ei sitä haluu kai kukaan. Kaikki olla rikollisia lain mukaan. Kamera taltio, vielä valtimon. Mikä vitun oikeusvaltio? Haluun tuki jengi uninen, härkinen. Poliisei nopeolla vittu täys järkinen. Ei ne petä, ne vaan paistaa sun seinää vasten. Ja kitti setä raistaa sun lapsen. Voidaan sekin laittaa paris vuodes linnalle. Ja seinä naapuriksi haluun kasvattaa jengiä. Kädet ylhäällä. Mitenkään? Olkapää meni sijoilla. Oi. Vittu on oma. Ai vittu. Vittu. Olkapää meni paikalla. Joo, se meni takaisin. Okei. Pistä vaan vähän hiljemmalle. Joo. Ihan vaan. Joo, noin. Pystyykö jatkaa? Ja nyt kuuluu. Oho. Lähti olkapää paikoiltaan näköjään. Ei voi jatkaa. Ei voi jatkaa, voi ei. Tääkin matsi loppui nopeasti. Tosi hyvä alku oli molemmilta. Molemmat äijät halus voittaa Kyllä. ainakin. Ehti tulla verta Vahinko ei käy. Tuo on kyllä hyvä, että hän lopetti, tiedätkö? Ei tuu. Loukkaantuminen ensimmäisessä erässä. Voittaja on punainen kulma. Ei tuu pahempaa loukkaantumista.